Mulla oli jokin aika sitten huomattavia teknisiä ongelmia mun sivuston kanssa. Kirjaimellisesti yhden yön aikana kaikki sisältö katosi jäljettömiin, enkä mä päässyt myöskään kirjautumaan sisällönhallinnan työkaluun, jotta mä olisin voinut tehdä minkäänlaisia korjaustoimenpiteitä. Mä välittömästi pelkäsin, että kaikki sisältö 15 vuoden ajalta on kadonnut jäljettömiin, enkä mä myöskään pysty tekemään mitään sille sivustolle, edes sulkemaan sitä tai siirtämään mitään niitä vanhoja sisältöjä uudelle alustalle. Onneksi kahden viikon yrittämisen jälkeen ja konsultoituani 7-8 eri ihmistä, mä löysin keinon palauttaa kaikki sisällöt. Ja no, ainakin mua itseäni helpotti. Internet ehkä olisi ollut. Mutta sen kahden viikon aikana mä rupesin paljon miettimään, että miten paljon ja miten erilaista sisältöä osoitteessa hurraakerkko.com, mitä se kaikkea sinne on tullut tehtyä. 15 vuoden ajan hurraakerkko.com on ollut yksi mun tärkeimmistä luovista projekteista. Se on paikka, jossa mä olen juhlistanut joitain mun elämäni tärkeimpiä hetkiä, harjoittanut mun taitoja kirjoittajana, esiintyjänä ja sosiaalisen median spesialistina. Ja paikka, jossa mä olen voinut avautua rakastamistani asioista. Näiden 15 vuoden aikana hurraakerkko.comissa on tapahtunut huomattavia muutoksia niin sivuston rakenteen, sisältöteemojen kuin mun oman aktiivisuuteni näkökulmasta. Ja tässä lähinykyisyydessä mä olen miettinyt, että ehkä on jälleen kerran aika pienelle uudistukselle. Niinpä mä aion nyt vetäytyä lyhyelle julkaisutauolle ja päättää, mihin suuntaan sivuston rooli kehittyy seuraavaksi. Mä haluan kiittää kaikista palautteista, mitä mä oon saanut vuosien varrella. Mä arvostan sitä todella suuresti, se on auttanut mua jaksamaan. Mutta ehkä välillä on hyvä vähän uudistua ja palata linjoille alkuvuodesta 2021.